Tervetuloa. Tämän päivän sanaselityspelissä ratkaistaan yrityksemme tarpeet logistiikkajärjestelmien osalta. Sininen joukkue, Pilvi Toiminen, Arvo Pennanen ja harmaa joukkue, Kauno Aatos ja Severi Rauta. Harmaa joukkue aloittaa. Kauno, ole hyvä. Severi, tää on meidän juttu. Sä oot kaverittas kanssa menossa kattoo kotiottelua. Mutta sä huomaat, että tää kotiottelu, lätkämatsi on itse asiassa toisella puolella Suomea. Sä kutsut kaverit himaas, sulla on 40-tuumainen, tsiigaan siitä. Mitä tulee mieleen? Ei mitään. Okei, Severi, yritetään tätä. Sä oot luvannut vaimolle romanttisen illallisen. Sä pistät vaimon olohuoneeseen venaamaan. Itse pakennet takaa vasemmalle ja meet keittiöön kolistele kattiloita, teeskentelemään kokkausta. Sä soitat pizzapojille, pyydät niitä toimittamaan sulle pizzan ja tuomaan sen keittiöikkunasta sisään. Sä viet pizzan emännälle olohuoneeseen ja keräät irtopisteet. Palvelin. Aikaa minuutti. Mökissä on aina kaivo. Naapurin kesu orava saattaa tippua kaivoon ja se kaivovesi maistuu ihan hirveelle. Pistät vaimos sitten kantamaan järvestä ämpärille ja sangulla vettä sisään ja sitten on selkeä. Vesi tulee Päijänteestä, Saimalta, Isomielo, Ylimeelo, aivan sama. Sehän sulle joskus loppumassa. Sä tiedät tilanteesta yhtään mitään, mutta tajuut sä tämän konseptin? Serveri. Profiili, käyttöprofiili. Serveri. Ei, nyt. Reititin. Mä revin sen susta sen tiedon. Nyt, ammenna. Kursori. Mikä se on? Näppistä. Ei. Serveri. Ei, serveri. Se ei oo serveri. Piirilevy. Skandit. Ei. Tapiirit. Ei. Tiimi Harmaa menetti pisteen. Miksi kutsutaan ratkaisua, jossa ohjelma erotetaan laitteistosta? Ohjelmisto voi pitää sisällään sovelluksen, tietokannan ja jopa oman käyttöjärjestelmänsä. Ja ohjelma voi siis toimia itsenäisesti ihan missä vaan. Virtualisointi. Oikea ratkaisu.